Noita turistihommia Tallinnassa tehtiin kovin usein, mutta nyt ollaan vanhassa kaupungissa. Ja aamiaisen jälkeen mä olin huoneessa joku tai monta tuntia, nyt jo kello jotain 3 iltapäivällä. Kun oikein mitään tekemistä. Laitoin Tinderinkin teksti, jos siitä löytyisi joku, joka haluaisi lähteä mun kanssa syömään johonkin kivaan paikkaan, niin voisin tarjota ruoan. Mutta... Ja laitoin boostin vielä päälle, niin saakeli yksi mätsi ja sekin jostaisi 100 kilometrin päästä. Niin... Ei saatu ruokaseuraa siitä. Mihinkähän päin piti mennä? Kun piti täältäkin yhtä kauluspaitaa, mitä ei löytynyt Vegasista, niin käydä katsomassa. Hirmu harvoin tulee täällä vanhassa kaupungissa käyty. Onkohan täällä käynyt joskus 6 vuotta sitten viimeksi. Yleensä en tee mitään turistihommia täällä Tallinnassa. Enkä oikein missään muuallakaan kyllä kun käynyt. Ei kiinnosta täällä pyöriminen, mutta tänään on tekeminen niin vähissä, että joutuu tämmösenkin alentumaan. Syyväkin täällä voisi. Kuuba on tulossa muuten laivalla. 17.30 on laiva täällä. Ja 7 mennään pelaamaan saa 50 Texas. Täältä mitään kauluspaitoja löydy, mutta tässä on italialainen ravintola. Mennähän tänne. Kato, Junipetin sporttiparki on tuossa. No siitäpä se on. Joo, ei me sinne mennä. Siitä vois käydä jopa katsomassa paikan, mutta mennäänkö eka syömään tuonne? Käykö teille tämmönen järjestely? No niin, hyvä. Amalfi. Tuli nopea valinta. Mä tulin kyllä lomperin vähän niinku pizzaa syömään, mutta otetaan kuitenkin pasta carbonara. Kun myös minä pizza syö, että pizza ei ole ikinä mikään erinomainen. Se on yleensä ihan jees varma valinta, mutta ei se mikä kummonen on. Ja vetää nyt tuommoinen. Vaikka elinkin syötiin kyllä se kananpasta. Jaksattako katsoa 2 päivänä peräkkäin, kun syödään pastaa? Se on nyt vähän pakko katsoa. Joo. Ja still water kaveriksi. Tällä mennä semmonen. Ja sorrutti nyt tilaamaan vielä 16 senttiä valkoviiniä tän kaveriksi. Jälkkäriä. Joo, se oli reilun 30 setti kokonaisuudessaan, mutta oli kyllä pettymys. TripAdvisorissa saanut jotain 4, mitä tähteitä. Tässä on ihan hyvä paikka, niin ei ollut kyllä carbonara kummonen ja jäätelökin ihan perus. Ja... Ei ollut hyvä. Junipetin baari testaamaan. Tämähän on ihan hyvän näköinen paikka. Tarjolla on jopa Hartwallin lonkeroakin, aika kova. No niin, Kuuba on saapunut Tallinnaan. Tervetuloa. Kiitos. Lähdetään foldailemaan, saa 50 teksua tässä illan ratoksi. Yes. Pärjätäänkö me? No, pihän toi nähdään. Pian nähdään. Onks meillä kaikki mukaan? Otan tuosta tuo sulomaa vain. Joo. Nyt on lattialla tuo meidän Do Not Disturb-lappu, mutta antaa olla sen siellä. No niin, nyt on arvolappu. Sillä mennä. Tällä mennä. Hurja Jarkevi kertomassa piittitarinaa äsken tuossa meille. Katsotaan miten täällä meinissä. Meinissä kupla lähenee ja ei varmaan tule yllätyksessä, jos että Kusti ihan sillä foldailee vielä mukaan. Niin Averkestäkin meni ainakin äsken. 87 rahoilla, oliko 87 mukana ja oliko 71 rahoilla tai jotain semmoista. Ups, nyt kääntyy kamera. Joo, 71 rahoilla. Katsotaan miten se homma siellä etenee. Näkyykö meillä tuttu? Ei meillä hirveästi kyllä näe. Dear players, in the main event, you will have a break in 9 minutes. So as you know, we're gonna do the flips and go, GG Poker flips and go. Hey. We're gonna be in the table 34, just in front to the main entrance. Niin Kuuba pääsee flippaamaan, se otetaan videolle. You are more than welcome to join us and gambling with us. This 150 euros. Mitenhän moni meinistä haluaa flippailla tässä, kun 12 aikaa jatkuu meinihuoneen päivänä, niin tuota, voi olla, että sieltä ei ei meinaa löytyy pelaajia. 4 pelaajaa vasta ei tuli tarjous. Jos kaikki maksaa 300, niin ne flippaa 400 sitten.
Ainakin pari tässä on jo mukana, Kuupakin on suostunut, mutta vissiin kaikki ei ole, niin tää nyt saa nähdä, lähteekö tää käyntiin. Kuulemma 27 pelaajaa on tuota kakkospäivänä saanut vasta paikan. Niitähän ei todellakaan ei tule 50 pelaajaakaan huomenna. Ja on se 10 kilo added ja yksi 5 kilon bounty ja hyvä turnaus tulee. No niin, saatiin pöytä täyteen, mutta tää nyt menee silleen, osa pelaa kahdella korteilla ja kaksi kättä, ja Sikuplakin on kaksi kättä nyt tässä. Näkee ketkä pärjää. Siinä saa vähän etkeä, kun näkee kaksi kättä, niin tuota ei. Ei kannata vaikka väriä vetää molemmilla käsillä. Media on paikalla täällä reilusti. No niin, Kuupa. Miten meillä menee? Oi, oi, oi. Näyttää minun kädelle melkein. Hyvä. Se ei ole niin hyvä. Siis sen päätit sitten pois. Hyvä valinta, oikein se meni. Niin vaan sitä, että ei ollut kovin vaikea valinta. Toinen meillä on vähän kuollut, mutta toinen on hengissä. Eiks niin? Joo, niin tää on tää tiketti. Kalle Kasia sieltä kääntyy sitten slow rollina. Mitä siellä on vihuilla? Onko siellä? Riittääkö setti? Setti riittää, eikö riitä? Ei oo suoraa kyllä. Ei kun perkele, on. Ei kun oo sillä paskemmalla kädellä. Paskemmalla kädellä voitto. On se jännää, kun jännää tää. Riittääkö settiä huomataan? Vittu, ei se riitäkään. Ja se olikin oma käsi se toinenkin, millä tulisi. On se helppoa. Miten se noin hyvin pelasi? No, tuo oli todennäköisyyden, niin se riittää. Kovaa, kovaa. No niin, ja nyt on Gusti flippaamassa. Tässä pelissä Gusti ei sitten foldaina, tässä pitää pelata käsi. Ja tässä 90 vaan käteen, se on ihan hyvä. Se teki kelpaa. Kasi jätkä akkaa siis pöydässä. Ai ai ai, akkasetti on vihula. 1 nyt ei roo. Mamma. Ässä. Oi. Ei mitään. Nyt menemme AK Suited vastaan. Tässä kymppiin. Off Suited. Tuleeko mene osumia? Ei välttämättä edes tarvita, kunhan väistetään. Eikä mitään splitti hommia nyt. No ei taida splittiä tulla. No tuli splitti. No kelpaa se kuitenkin oikeastaan. Re-entryä ja lopussa haetaan vähän iso pino, painettiin tätä OTG:stä ja tuleeko meille yksi maksu tuli. Ollaan kyllä aika hyvissä. No ei mennyt ihan hirveen hyvissä alla, mutta tai meillä jotain voi tulla. Joo, hyvä aloitus. Hei, try now, try to do it. Straight! No. Sitten uutta yritystä, 15 big blindia. Hirmu pino.
Blind vastaan Blind, kymppi jätkä suitti ja ysit. Toista seks. Uusi pöytä. Sisällä ollaan. Elävät kortit, mutta alikortit. Joo. Ei vielä. Eikä vieläkään. No niin, huoneessa ollaan. Turnauksen pelattu ja tilattiin tässä Burger Kingistä. Rebel Whopper. Joo, tää on plant-based. Lihaton vaihtoehto, niin tämmöset ateriat. Niin annetaanhan näistä arvio. Minä tätä Burger Kingin tätä vege-versio maistanutkaan. Niin katsotaan minkälainen tää on. Meidän käydä vielä tuossa free rolli tuossa. Kävin hakemassa kassin tuosta Voltin kuskilta alhaalta ja tuo hisse sitten kävin kahtomaan, että tämähän on perkele Mäkkärin kassi, että Burger Kingistähän me tilattiin. Ja siinä luki Johannes siinä. Sitten meni alas, niin siellä oli toinen kuski ottamassa näiden meidän ruokien kanssa. Ja sitten tuli joku toinen asiakaskin siihen ja sen kassi oli se, minkä me oli ottanut. Mutta saatiin lopulta oikeinpäin nämä menemään. No niin, tehdään arvio hampparista. Ulkonäön puolesta hyvinkin lihasen näköinen pihvi. Sitten maku. Ihan on hyvä. Vähän ehkä, no ei ihan niin makas kuin lihapihvi täytyy sanoa. Ja tuota. Vähän sellainen pehmeä suutuntuma. Mut joo, ei, kyllä tää on ihan, ei tätä jos niinku joku sanoo, että tää on lihapihvi tai ei sanoo mitään, niin tää menisi ihan täydessä kyllä. Ja ajatelkaa, nää ranskalaisetkin, näissäkään ei ole lihaa yhtään, ne on ihan vegeversiota kanssa. Ne on tehty juureksista. Peruna-niminen juures. Jeps, mutta hyvää yötä.